on freshi, missä tuut voi? Mä tuun hoodil, niin kuin muut voi. Mulla on movei, flow freshi, mut en oo niin kuin noi. Mä tuun hoodil, mä oon freshi, missä tuut voi? Mä tuun hoodil, niin kuin muut voi. Mulla on movei, flow freshi, mut en oo niin kuin noi. Mä tuun hoodil, mä oon freshi, missä tuut voi? Mä tuun hoodil, niin kuin muut voi. Mulla on movei, flow freshi, mut en oo niin kuin noi. Mä tuun hoodil.